kaupunkilaisspedet on taas päästetty tota luonnon varaa ja se on pelkästään hyvä. Me ollaan just matkalla tota El Rock de Provence, eli provinssi rockia nolaamaan itseämme ja yritetään nolaa myöskin niitä bändejä, mutta se ei hirveen hevillä onnistu. Tuolla on aika tiukka kaarti bändejä, mennään, että siellä on, no eiköhän kaikki on lukenut se ohjelma. Vetona ollaan varmaan kaikille näille nuorille ihmisille, jotka pitää yhden koon lippiksi, ne on Limp Bizkit, Outcast peruutti, Boo, Ultraproud tuli tilalle, Gutaa, ja tota noin, niin ei kai mitään se kummempaa. Ihan helvetin siistiä, koko viikon ollut ihan superpaskat kelit, nainen jätti. Aurinko sentään nyt paistaa, mä luulen, että tää tulee olemaan mun elämäni paras viikonloppu. Meriks jakelua? Tuli mieleen nyt, kun ollaan täällä rannalle, niin tekis mieli heittää tuon niin sanottua leipää. Ja mulle ilmoitettiin, että täällä ei ole stemareita. Mut jos ei tää ole stemari, ja jos ei toi iso kaveri tossa ole stemari, niin sitten ei oo mikään. Pitäskää mun paiskaa se. Tyypi taas mä saan nostettua sitä. Vittu, mä nostan penkiltä vaikka hevosen, mut tää ei lähe! Johanna, me pois päältä. Sori, se minä. Ja Johan, raskaan musiikin ystävä ja ilmeisesti aika raskas itsekin, koska mä en saanut nostettua tätä. Mitenköhän se on mahdollista? Loista. Vittu, yksi pomppu vaan, ei riitä, uusiks! Tässä on tärkeä tää sivuvalo, koska tältä päin ei pääse valoon. On tärkeää, että esimerkiksi näin niin kuin pääsee ikkunapaikalle katsomaan, että mitä pidempi putki, sitä pidempään iloa riittää. No niin, siellä instrumentit kilisee tässäkin vaiheessa. Vuonna 92, huomatkaa nämä paidat, meillä oli tällainen oma ikään kuin brändi siihen aikaan. Arska. Blinkkipaidat. Matti. Kuten huomaatte, liekit pitää olla aina ovessa. Ja karvanen naakkaselusta. Suht vittumaiset suomen kielen tullut tänne. Hankalaa tätä hommaa, näitä lippuja hankala hommaa. Pressipassi ja ajolupia yömässä. Nyt me laitetaan niin sanotun backerille, minne kaikki niin kuin haluaa jostain ihmeen syystä. En tiedä minkä takia, mutta tää kaikki niin kuin ns. Musiikkialan raudallujat ammattilaiset kokoontuu tekemään hommia yhdessä. Elikkä myy tuotetta ja sehän tekee saatana gutaa. Ja nyt jos on hyvät säkä, niin mä pääsen kohta haastattelemaan Offspringin jäbi, jotka niinku on niinku hiukkakurkoja. Mun viime tapaaminen niin niiden kanssa oli niinku, to say the least, erittäin ikävä. Ja toivotaan, että tänä vuonna olisi hiukka parempi pössi. Vilkas mielikuvitus. Keke. Se siivet selkä. Keijo Keke Roosberg. Rigles. Sopii yksi yhteen. Kyllä. Hei! Provinssi Rock 2001 on saanut alkuunsa. Börje ja Tehis ja kaikki. Hei, meidät. Nyt kaljakauppaa ennen kuin se menee kiinni. Kaljakauppaa? Joo. Eikö? Okei. Okay. Uudet hyllyt. Sininen taivas. Niin esimerkiksi tää kuva, mitä me just kuvattiin, niin osoittaako tää just sitä, että mitä täällä oikeesti tapahtuu, eli täällä ei tapahdu sitä, että nuorissa lähtee vaan kuuntelemaan musiikkia. Ei, kyllä lähtee vaan musaa. Siksihän tää kauppa on ihan tyhjä. Eihän tullut kukaan käpälöimässä näitä kaljarivistöjä. Eikö? Oikeesti ne teidän skidit, niin ne kuuntelee Weezeria tuolla parhaalla ja me vaan hipelöidään täällä näitä alkoholipipeleitä. Aivan. Joku jäbä tilitti mulle Down by the Laiturissa, että sulla on varmaan niin siisti duuni sille, että sä juokset vaan festareilla. Ystävä kallis, teen paljon muutakin. Mut niinku tää on just tätä niinku glamihahtos toimintaa, missä meitsi dikkaa ihan hullulla. Ja kauheat Safka ja Deasonin vajarit. Missä on naiset, missä on bändi. Weezerin haastis missattu ehkä. Vittu mä kestää enää. Right there? Film them. Yeah, so, wait a second. See that? Yeah. Hey! Wave! I was up till 7 o'clock this morning partying with some Russian girls that kicked our ass drinking. I'm never doing that again. Never? You're not Russian, right? No. I bet you'd drink me under the table, though. I think so. Yeah. Well, I was up until something like 9 o'clock this morning, so I won. I won. Were you drinking, too? Not that much, actually. Wow,
kaiken sen lisäksi, että mies on tekemässä uusia biisejä, eikö totta? Eikö? Miehestä tulossa isä. Yli. Hei, Toni. Hei. Mitäs mieltä sä oot siitä, että ylipiirrein... Mä oon tänään jutellut Viiserin jätkien kanssa, niin tollaset vitun nollaluokan spar-hintarit voi suksia mun puolesta vittu johonkin vitun vittuun. Mennuttiin kuule 8B, tyttö! Mennään palautta! Mitä sille tehdään? Limpasta! Okei, oli tämmönen tyttö, minkä nimi oli. Kutsutaan no nyt niin. Tässä intimiteettisuojan vuoksi vaikka. Nyt mennä. Niin, nyt limpastaan, jos ei mennä. Intimiteettisuojan vuoksi kutsuttakoon häntä vaikka Päiviksi. Niin, Päivi oli tosiaan koulunsa tämmösiä priimusoppilaita. Varsinaiset rokotiilit kyynelee. Päivi sitten lähti kerran rock-konserttiin. Ja siellä sitten... Siellä sitten tapasi tietyn nuoren miehen ja siellä käytiin syvällistä kanssakäymistä ja ihan ekaa kertaa vielä. Ja sen jälkeen Päivillä alkoi numerot laskea ja tuli sen jälkiistunto ja ihan oikein niin kuin elämä meni nurin. Eli tässä haluan lähettää terveisiä kaikille nuorille naisille, että varokaa setämiestä. Been in Finland actually before, but I think it was in the middle of winter. What do you remember about that gig? You were here with Black Sabbath. I remember they had like ostrich soup, and it was gross. The catering was gross, but no, it was. I remember it was cold. It was really cold and dark all the time. It was nighttime all the time. That freaked me out. Just like right now, we went out last night and we were up till 7 o'clock in the morning. But as it was like 1 o'clock in the morning, 2 o'clock in the morning, 3, it's still light out, and I'm like, this is bad. So that I think it's very strange that some of the year it's always light and some of the year it's always dark. Hi Noodles. Hey. Hi, how's it going? Good. Moon TV Finland. Okay, we met before? Yeah. Okay, yeah. What are some good new hot bands kids should be looking out for? God, I don't know. Are System of a Down pretty well known here? I guess so, yeah. Okay, yeah, because they're great. AFI, the Vandals. The Vandals are not new. Vandals have been around for a long time. Yeah. They still kind of have just underground, yeah. They're great. New Turbo ACs is good. Let's see, there's other stuff that's not on Nitro. plug, Nitro Records. Who rocked your world the last time? The last time who rocked my world? Yeah. George Bush's twin daughters. Thanks to her. I'll say no more about that. Those thighs. I don't want the Secret Service coming after me. Huhhuh, bongis, julkisbongas jatkuu, eli Ultraband Antti Lehtinen. Tuo mies, jota ei ikinä nähdä Helsingin yöelämässä, riehuu tupakkasuussa, uskomaton. Ja äsken haastateltiin Offspringin Noodlesi, mikä oli semi-tylsää noin yleensäkin. Ja nyt vielä kaiken kukkureksi. Niitä ei saa kuvata livenä. Voi. Elikkä ne esiintyy tossa niinku 40 000 ihmiselle, mutta me ei saada ottaa sekunnin klippiä. Tätä tämmönen showbusiness on. Tää on liikaa Starboy, mä hiffaan. Mä en tiedä puolikainen nimi, mun jassa mä tiedän, se riittää. Oh my god, pale face. Tsiikatkaa tuota menossa. Starbat vaan frendaa keskenään. Ei uskomaton meno. Starol menee hyvin. Onks Starba meininki? Siis täällä kaikki äijät on paikalla. Kädet ylös, hei. Ihan mieletön, kaksi mikkiä, eikö kaksi kameraa, yksi mikki. Vitu hyvä bändi. Jengit on ihan kuosissa. Ihan sikailtoa. Julkiksilla menee lujaa. Meneeköhän mulla jossain vaiheessa yhtä lujaa. Toivottavasti. Yeah.
sieltä metsästä pyydäristä. Jotaa kisettiin heittää. Vitu aitoa. Ja tuota, taustalla soittaa yksi niinku kurkoimpi bändejä, mitä tällä planeetalla täältä löytyy, eli Weeza. Ja tuota... Sehän pieni se ilma pörstää tänä iltana. Tää on uskomaton tulla niinku toisen puolin jokkeen tänne, ainakin ihme paikka, jengi puhuu vaan. Heitä pörstää koko ajan vittu. Jengi... Mun TV opettaa kaikki saa. Jengi opettaa mua lähinnä tästä. Vittu mikä keikkoista lähti ekan keikan heti kenkä vittu. Tuolla fiilissä. No ei oo enää kohon päivän jäljellä. Ihan timmuu. No niin, ja nyt me ollaan täällä ulkopuolella ja kelaskaa mitä mulla tasku täynnä festaripasseja. Moi, onks teillä setit tonne sisälle? Onks teillä liput tonne sisälle? Ei oo. Haluisitteks te? No tota... Haluttaa. Joo. Mitä te tekisitte niiden lippujen edestä? Hyvin helpolla ja vähän tietysti. Niin, mut sillä juttus olisi vähänkin ikään kiinnostava. En mä niinku tarvitse mitään liikasta, mut sillä tehkää jotain, niin saatte setit tonne nyt saman tien. Nää mimmit haluu vitusti ineen, mut ei tiedä mitä pitää tehdä. Mitä teette? Seisa käsillä. Joo, ei se osaa! Ei se... Noni, siin tuli. Kiitos! Onnea ja lykkyä pyttyyn! Mä tein kuperkeikä käykö? Joo, kuperkeikka käy. Noni, hyvä! Toi on tullut oikein kunnon ruutu. Pää vielä yksi toinen. Toinen? Joo, vielä yksi. Huh, heijää, miten hullu meininki. Kiitos! Ei oo totta, se on mies, joka vannut, että se ei ikinä tuu kamera eteen. Se on tässä. Pasi Pauni, musiikkivideoiden ohjaaja ja yleisgurgo. Verrataanko alimpia kansalaisluokkia? Näitä kannui. Ihan totta. Joo. Pidä tota. Rintsikat riittää, älä ei tarvi häpäistä itse. Mä en saa nousemaan näitä. Nyt tulee rintaliivit ruutuun. On muuten sitten niin tiukalla, että se on noin. Siinä, ei pysty ylemmä. Se on siinä, siitä annetaan lippu. Noin, ole hyvä. Mitäs teet, että saattat setin? Väännätkö aurinkolasit päähän? Pakko vääntää. Vittu väännä. Onks, uskallat sä? Onks munaa vääntää päähän aurinko? Vittu, se on siinä. Hiukka gurgo, aurinkolasit päähän. Ei pysty käsittää, tää on järjetön. Valtaa tehdä niilläkin hullua. Tarve laulaa. Meillä ei enää settää, et saat tehdä mitä hullua huvittaa. Ei, maltaa nyt. Ei oo enää lippuja. Eikö? Ei. Homma. Buu, ei oo. Miksei? Buu, ei oo enempää. Voi. Giigari. Mua niinku vitutti ihan törkeästi se, että mä pyysin tämän meidän kokkiohjelmaan. Ja me tehtiin niin ala-arvoinen suoritus. Te ootte niinku ne kingimmät naiset, mitä Suomessa löytyy. Ja sit me tehdään teille jotain vitun puuroa ja tarjotaan lämmin bissää. Mut yritys on hirveen hyvä. Me ehkä annetaan jo aika pikkusen anteeksi, eikö? Annatteko? Jonnin verran. Mä oon antanut ihan reippaasti anteeksi. Kun mä näin, niin. Kuka vaan rankkaa se artisokakeiton tekeminen oli, niin mua hävetti aika rankasti. No niin, kiitos tuota. Meillä on kissoja, me ollaan terrierejä. Hiffaa niinku mikä bändi Ultra Beambos on. Yritä hiffaa oikeesti. Hiukka kurko. Ei vittu, nyt sä silet siitä näkyykin jotain. Näin, että... Niin, se pois siellä. Eli pilaan. Joo. Nyt kun tulee isä, niin onko sulla sanoa jotain
tota sun tulevalle lapselle jotain kommenttia? Pysytään kohtuudessa. Aivan, pysy kanavalla. Elämme siis päivää nimeltään, eikö nyt ole lauantai? Moikkista, moikkista, moi moi moi. Ja nyt on toinen päivä täällä Provinssi Rockissa ja kuten myöskin tuossa mun edellisessä NS-festivaalireportaasissa, jos niitä sellaisiksi voi luonnehtia, niin mä kärsin pienestä vilustumisesta, joka varmaan ottaa pohjaa hyvin paljon siitä, mulla on niin kuin maailman surkea peruskunto. Mä en, sen jälkeen kun mä opiskelin, mä oon urheillut päivähyrää. Nytkin niin kuin viime yönä sammuin kaikki vaatteet päällä sänkyyn, lenkkarit jalassa, lähetin itselleen tekstiviestejä yöllä. Kävin läpi kaikki kriisejä sille, ihan hirveä toimintaa, niin kuin ei voi ymmärtää mitä aikuinen mies on näin saatana tyhmä. Ja nyt niin kuin, nämä lasit niin kuin ehkä peittelee mun öökiä. Se on moi. Ja sit niin mulla on niin kauhea darra hävettää myöntää, että eihän festareille tulla ryyppäämään vai tullaanko, vaikea sanoa. Mä hikoilen kuin sika, oiskohan mulla nyt jo Bobby Ewingit. Siellä on kostea läikkä, kamat tulee läpi. Ei tee yhtään gurgoa, mutta tänään tekee se vitriol peruutti, sääli. Pakko vääntää lekaa, kello on jo 4. Ja niin tänään on semmonen homma, että on Limp Bizkitti. Ja Tool. Ja semmonen läppä, että Limp Bizkit ei anna yhtään haastattelua niin kuin enää koko maailmassa. No huhu, vallu. Ja mut ne ei anna enää yhtään haastattelua millekään medialle koko maailmassa, mut meillepä antavat. Tätä voivat sitten monet muut puida, miten tämä on mahdollista. Miten se on mahdollista, mä yleensäkin niin gurko. Mä hoidan hommat himaa ja nyt jatketaan festari bailandaa. Mä tein just Radio Helsinkiin englanniksi. Tein juuri Radio Helsinkiin englanniksi festari kommentaattoriuden, eli mikä commentary on festival things in Finland. Onneksi mä en ole ainoa jäbä, joka on huomioissa näillä festareilla. Mitä toi natsoja vastaan paeta? Tarkoitatko sitä, että menee, että sit kun natsit niinku tulee valtaan, niin tulee niinku vastaan niitä rajalle silleen, että tervetuloa, on hyvä meininki. Joo, siitä se tarkoittaa. Ja ylipäätänsäkin silleen, että natseja vastaan hyvä lepuuttaa vähän jalkaa. Herra Rautiainen ja Trio Niskalaukasyhtyä, siis Keulaamo, miten teillä on festivaalit sujunut tähän mennessä? Oikein hyvissä merkeissä. Me on täällä toista päivää, että eilen me tultiin Oulusta, jossa soitettiin kesän ensimmäinen keikka ja niitä vielä tänä kesänä piisaa aika paljon. Ihan hyvillä mielillä on tänne tultu ja odotamme illan esiintymistä koviin. Tosiaan tuossa äsken todettiin, että ei keikka aika hirveän myöhään, eli yhden jälkeen. Miten teidän soittajat pystyy niinku pysymään sellaisessa soittokunnossa tämän koko päivän ajan? Vaikka meillä on hyvinkin värikkäitä harrastuksia orkesterin jäsenille ja varsinkin tähän suuntaan liittyen, mutta ei meillä koskaan ollut ongelmaa sen kanssa, että me suhtaudutaan siihen vakavasti kyllä siihen, että kuitenkin ajatellaan, että lipuhinta on tänne suhteellisen kova, niin täytyy silloin ihmisille tarjota sitten rahalle vastinetta. Mitäs teille putoo toi teidän yhtyeelle? Täällä on pääesiintöinä periaatteessa toi Limp Bizkit. No mä en oo siihen tähän ostoskeskus heavy metalliin niin kovin ihmeesti tutustunut, että se ei nyt sillä tavalla minua kyllä hetkata mihinkään suuntaan. Josta mä vihaan kaikkea taidetta ja tällaista. Se voi osittain myöskin pitää paikkansa, mutta nyt mä haluan todistaa, että mä en ole vaan pelkästään niinku antitaide, vaan mä itsekin taiteilen paljon. Ja nyt mä niinku näytän tällaisen pikku tollasen pantomiimiesityksen, mimiikkaesityksen, millä mä niinku kuvastan näitä mun tunteet tällä hetkellä. Ja sit miten niissä noustaa. Joten nyt tarkkana. Ahdistus. Ehkä noin fiilis nousi kattoo hyvin nopeasti. Mä ehkä nauran ulkoa, mutta mä käkätän sisältä. Mä laskin tuossa miksauspöydän äärellä, että teitä on 12 henkilöä. Ja rupesin miettimään, että kun festareilla miettii, että miten paljon ihmiset juo ylipäätänsä alkoholia, niin kuinka paljon vaivaa aiheuttaa se, että 12 ihmistä pistetään samaan
lavasysteemi. Mä en tajunnut vittuakaan sun kysymyksestä. Vittu, älytön meno jatkuu. Täällä on törkeet kissoja, mutta sit täällä on Suomen, virallisesti Suomen kauneimmaksi valittu nainen. Mitä sulle kuuluu? Ihan hyvää, kiitos. Mikä meininki festarilla? Oot sä festari elukka? Mun täytyy sanoa, että mä oon niin kun eka kertaa festareilla oikeesti. Sä oot Suomen ihanin nainen. Kiitoksia. Sä teet ihana esimerkki nuorille naisille, mitä pitää käyttäytyä kuin nainen eikä mikään halpa ihminen. Mä haluan näyttää hyvää esimerkkiä nuorille naisille. Mä haluaisin kans näyttää hyvää esimerkkiä nuorille naisille. No, sun täytyy ehkä vähän kasvattaa hiuksia pidemmäksi ja... Ei pysty, mä oon pälvikalju. Korkeammat korot kenkiin ja... Miten pälvikalju kasvattaa fledaa? Ei mitään toivoa. Mä oon ihan lopussa. Ei kannata masentua vielä. Eikö? Sulla on vielä toivoa. Onks mä tavallaan kumminkin ehkä aika komea jäbä? Oon, erittäin komea. No niin, sieltä se tuli. Totuus tulee Miss Suomen suusta. Me jatketaan bailaamista, Heidi jatkaa kanssa. Tää oli uskomaton kokemus. Mä ikinä tavannut missiä ennen. Pää räjähtää. Hän on mun perintöprinsessa. Ei oo totta. Kyllä. Totta. Vittu, pää hajoo. Sä oot Suomen tokas kaunein nainen. No itse asiassa kolmanneksi, mutta muuten pitää ihan paikkaansa. Uskomattoman päräyttävää toimintaa. Mä oon siis yhden päivän aikana tavannut kaksi missiä. Pelkkää blowouttia, pää räjähtää, silmät tippuu päästä, kalja ei pysy kädessä, bändihaastattelut ei nappaa enää yhtään. Miksi jutella onko ruma äijän kanssa, voi jutella näiden kanssa? Ui jumalauta, megajulkis, Tatu tai Eeka. Extreme dudes on niin, hirvittää, ei uskallais jutella sen kanssa. Kelassa heittää mut autiolle saarelle sen kanssa kuukaudeksi. Tatu Eeka, mikä meininki? Ihan jees, ihan kliffa käydä festareilla, et ei täs mitään se kummempaa, voitettiin se kuin telkkariohjelma. No, miten on yleensä, mitä tulevaisuus? En mä tiedä, kelaatte ehkä duunaa. Suoraan päin naamaa kuitenkin. Kysy nyt, onko sulla kusinut päähän? Kysy nyt. Multa on tulla, turha tulla tulla kyselemään. Mä oon se Eeka siitä Tatusta ja Eekasta. Okei, ja tästä nyt mä otan ohjakset käsiini. Okei, mitä festarit mennyt? No ihan kiva, provinssi ihan gurufestari. Kesä menee muuten varmaan hommia tehdessä, että on hyvä päästä välillä purkaa paineet välillä. Ja... Mitkä bändit on niinku sulle lähellä sydäntä? No siis välttämättä Limp Bizkitä tippuu kuin kanaemo ja sit tota noin niin Ultra Bra on ihan gurgo. Ja nyt annetaan miehen selittää itse missä mennään. Elämä on parasta huumetta. Kysy joku kysymys vastaan. Mitä äijät niinku sattu osuu noin niinku suoneen niinku, et jengi identifioi teidän kanssa ihan hullulla. Tuliks tää yllärinä? Au, tää menee liian syvälliseen apua. Ei ja joo. Yhtä aikaa. Miten me osuttiin suoneen? Se oli aika sattumaa musta tuntuu. Miten sä, kun sä oot kuitenkin tällä telkkarissa niinku aika tiuhaan, niin onko sun noussut kusipäähän? Ai mulle? Niin. Mä oon kusipää luonnosta. Sä oot kusipää ihan halu alkaen. Ei tarvi treenaa. Just just. Mitä nää kaikki logot tässä mikrofonissa on? Sponsori tunnistaa, etteikö kanava tunnista. Elikkä siis ne antaa teille kaikki rahat tähän kuvauksiin. Tykkääks sä edes sisusta? Kyllä. Sä tykkäät? No miks sen tykkää? Entäs muut siivistä? Vittu mä rakastan sitä, se on mun henki, sielu ja veri. Aika nasta juttu. Herralla on paha pälvikalju. Mut se tuli huomattu, ei mitään hätää. Pitikään hauskaa. Joo joo, no, joo, samoin siinä. Ihan älytön megabongailu, mä kestän enää. Hooseen, hiukka. Just pääs konnun sieltä, vittu on kauheeta. Me aika siellä tälleen kun lähti, niin jotain tämmösiä bosseja. Mitä koemaan kesäkin suunnitelmiin kuuluu muuten kuin golfaaminen ja niin kuin muuten vaan lööpaaminen? En mä tiedä, tänään pelasin just 18 ennen kuin tulin tänne, tiputin 0.6 tasoitus. Mikä se tasoitus on nyt sitten? 18.6, mut kuitenkin koemaan kesää kuuluu festareita tai rantarokkiin. Virrol mobiilifestareita. Midnight Party Planet. Ja teet korjaa ralli. Onko teillä löytynyt minkäännäköisiä jo sääntöjä niin uuden suhteen? No siis... Mitä vittua ne muut asiat elämässä on, kun se vitu musiikki? Onko tää nyt vittu vaikeeta? Ei siis ihan epäilen... Siis mä oon ihan varma, että tulee 12 soololevy ensi keväänä. Ei, mä epäilen sitä ollenkaan. Ihan, odotellaan vaan. Kestää. Niin, aivan. Me vaan 12 kertaa sitä meidän levymyynti. Ei se oo se... Tiedätkö, kissillä kun oli se, että Ace Paul ja Peter ja Gene teki kaikki semmoset sololevyt, missä oli kissin logo siellä nurkassa. Ja sit ne oli niinku identtiset kannet, mut vähän eri väriset. Ja me tehdään silleen, että niitä tulee 12 niinku synkronoidusti niinku markkinoille. Ehkä saa jostain Free Record Shopista vähän alennusta, jos saa kaikki 12. Ja siellä olisi Ollilla jotain cembalo-musiikkia ja silleen mulla on semmonen niinku Antilla sellainen niinku rumpuopetuslevy, missä niinku soittaa kaikki vaikeita juttuja. Sit kasvattaa viikset ja takatukan sitä varten ja
mä soitan sellaisia aika vaikeita liikkejä. Silleen niinku, että täppäystä ja sellaista. Ihan törkeä hyvä meininki. Järkkärit ihan fiilareis. Uskomatonta. Toki pitää tää puuta kädessä. Ei pysty ymmärtää. Ihan mahtava meininki. Läväri. Hame. Uskomatonta. Zetti. Nyt menee liian lujaa. Rock de Provinciali. Aivan uskomaton. Jengillä mauttomia vaatteita. Hirvees jurrissa. Jep, ja tässä me nähdäänkin suoraan Bäkkärille. Mä olin äsken hengaa tuolla, usko joku tai ei. Ihan mahtava meininki. Pelkkää täynnä vaan sellasii munikäsiä tai vitutylsii heebiksi, jotka levyyhti. Mihin tää menee? Mun TV:lle? Ai jumalauta, missä on Sasa? Homma tulkki. Ihan oikeesti. Kelkkarissa susta ei saa mitään selvää. Festarimeininki ihan kurko, jengi antaa palautet. Ei pyyke ymmärrä, jengi ihan ykösi. Ihan sika hauskaa meininki. Ihan crazy, jengi haluaa antaa handuun, ihan vitu aitoa. Päällä vaan ei saa kuvata siitä, en mä tiedä. Kai me nyt tiedetään nää hommat. Mä ollaan duunis vittu. Hyvä. Mä ollaan ammattilaisia. Jengi vitu huolissa, että kuotaanko päälava. Ketä kiinnostais päälava? Ei mitään väliä. Kela tää Mimmi Fleda, ihan gurgoa. Se on kasvattanut tätä ihan sika kauan. Ihan älyttömän meininki. Näitä Mimmejä pitää kuvaa. Kela näitä Mimmejä, ihan gurgoa. Niin pitää kuvaa. Nyt niitä on kuvattu, niin jatketaan matkaa. Ihan sairas meininki, ihan törkeä hyvä. Ei voi olla näin, jengi istuu puistopenkillä. Kela toi Fleda. Miten voi olla tollanen Fleda? Kato mun Fleda, siihen mun pälvikalju. Ihan niinku buu. Ei Fleda ollenkaan. Tuo on kauhean Fleda, hiukka epistä. Festari kanssa on pähkinöinen. Tää on ihan usko. Jengi pitää hauskaa. Jengi pukeutuu härskeihin releisiin. Tää on ihan vittu käsittämätön. Kuka sanoo suomalaista tyylisiä? Ihan gurgoi. Ihan crazy meno, ei pysty uskoa, ei myyke. Ei myyke uskoa, tähän mielisairas toimintaan, jengen ja pähkinöä, ihan uskomaton. Ja Limp Bizkit vei vaan lavalla, oh my fucking god, ei voi uskoa. Niitä ei saa kuvata, mutta me kuvataan sekunti niitä lavalla. Tästä tulee fudutus jostain, aivan uskomaton meininki, huhhuh. Joku jäbä vääntää mulle korviin, ihan sikon hyvä läppä. Mä oon ikinä kuullut näin hyvää läppää. Kuvaa mua vähän. Äiti, sä oot cool tyyppi oikeesti. Hyvä meininki! Ihan törkeä hyvä meininki. Kaikilla on vitu hauskaa. Ihan käsittämätön. Limp Bizkit veivaa. Voiks tällaista olla? Meitsiä hiffaa. Nää staroja näiden kanssa pitää ottaa pössiksen. Mikä meininki? Erittäin. Kiittiä helvetisti. Pakko jatkaa matkaa. Ihan vitu hyvä meno. Uskomaton. Starbat tulee vastaan. Ei oo totta. Vittu toi on väärin! Päästä! Dustlayer on vitun kova. Kikin like me! Provinsi rocki, joo! Ihan käsittämätön, joku jäbä oli saanut pataa. Ihan järkyttävää meno. Mikä on paras näistä festareista? No nyt just meinas Provinsi, Provinsi on forever ja Nyt jengi heittäytyy hiukka syvällisiksi. Ihan vitun kurko meininki. Kaikki on ihan kingeä täällä. Okay, we have a special interview with Fred Durst from Limp Bizkit. Okay, it's him. What's wrong with the Finnish audience? Fuck. Fuck. Oh man. Mitä eläntä sä olisit matki? Okei, leikkaa tää pois. Mä oon etsimäs valluu tää, mis vittu valluu? Etsimäs valluu. Miks tämmönen homo on laitettu tähän juottavaan? En mä tiedä. Miks toi epäilee mun seksuaalisuutta? Koska te vedätte Provinsi päälavalla? No heti kun tommoset amerikkalaiset läskiperiset lopettaa. Sä et hirveesti digaa tosta Limp Bizkitistä, en mäkään. Haukutaan vähän niitä. En mä halua haukkuu ketään, mutta siis yleensäkin kaikki tommonen läskiperseily on mun mielestä ihan perse. Läskiperseily ihan niin. Takaa. Alright. Kaikki on George W. Bushin syytä, eikä syyttä. George W. Bush, jos katsot tätä, katso itseesi. Siinä on sun peilikuva. George W. Haista vittu.
Hello. No. Jatka teki sen taas. Viime vuonna. Sama juttu. Mitä bändejä teille nähdään? No sitä mitä mä tulin päässä se kattoon. Eli Weezer. Weezeria. Onks Weezer silleen niinku kick-ass? Yllärikeikka. Veti vai missä? Joo, kolme biisiä soitti tossa päälavalla yhtäkkiä. Ei oo sellaista TV:tä kuin niinku muu TV, on vaan niinku Beatles. Hi, I'm MC Master. And I'm MC Bronx. And we are the Master Bronx. And you're watching Moon TV. Lähteekö tuo CMX sulle? Lähtellä. Ettei oo liian diippiä sanomaan. Ei oo, koskaan ei oo liian syvää. Koskaan ei oo liian syvää. Aina voi olla syvää. Moi! Sulla on jotain sanottavaa. Oot sä ultra pro kitaristi? En, mä vaan niinku, mulla on se backstage passi, mut en mä oo se. Tai et sä olla ultra pro kitaristi? Mä oon West Borland. Ultra pro kitaristi. Ultra pro kitaristi oot sä. Sä oot mut ultra pro kitaristi. Nyt ei puhuta musta, nyt puhutaan tuolista ja sä seksikkäistä pöksöistä. Ei, oot sä ultra pro kitaristi. Sä oot vittu rehellisesti, sä oot ultra pro kitaristi. Ei, mut sä oot ultra pro kitaristi. Eikö ultra pro kitaristi? Ultra pro kitaristi. En mä tiedä yhtään, mut sä oot ainakin CMX:stä kitaristi. Mä oon CMX:stä. Moi. Taiteilija, Fudat Kasi Jorma Uateri vai mikä se jääbä, ottakaa mut tilalle. Mulla on hiukka hyvä mimiikka, kato tätä. Siinä on Vallu! Oho, ja nyt me bangattiin Vallu. Uhuu. Ja Vallu yllättäen juttelee mimmeille. Kelaa mitä skitsoo. Mä oon vähän hiffaa. Yritin vähän nuuhkiin Vallu, että mitä hajuu siitä lähtee, otetaan uudet tyypit. Vallu haisee festarirokulla. Täällä on pieni pylly, mitä kaikki haluaa tällä hetkellä Suomessa puristella. Ja eiköhän puristella vaan reilusti. Nyt on pylly puristeltu. Ai että tekee gutaa. Harvinaisen gutaa tekee, kun saa puristaa tällaisen megastaran bersettä. Ja tutkiva journalismi huipentuu siihen, mä otan hajutyypit ultrabimbosta. Vallu! Tekee hieman gutaa. Mä otan vielä toisesta. Yeah. Mä olen hyvällä. Mä haastattelin tän bändin jäseni eilen. Mut se haastattelu oli se surkea, koska mä pökräsin kesken haastattelua. Mulla on aina ihmettänyt, koska te kumminkin ootte niinku ultra. Niin. Ja sille, miten teillaiset niinku kissanaiset tekee niinku vapaa-aikana? Sille, silloin kun te ette väsää itselleen ne tatskoja tai niinku silittele nahkabyysiä himassa. Mitä sä teet himassa? Mä raavin mun miehen selkeä. Tuli jo niinku todistettu eilen, että se on niinku rikos ja synti, että kaikki nämä ultrabimot on varattuja, koska tuollaista kohtelua ottais kuka tahansa vastaan, eikö näin? Me ollaan todellakin hyvin punaista valoa näytetään. Ja se on oikein. Tosi mies tosin ajaa päin punaista, mutta en tiedä. Jos tässä säädettäviä asioita käydään läpi, niin Promise Rock toistaa aina itse itseään. Jo toista vuotta linssirikki. Eli ei tarkoituksella, vaan hyvällä hengellä. Ja nyt lähdetään. Patki vielä. Tää on tällaista lapsenmielistä toimintaa, että tää tähän kuravaa. Ja siinä vaiheessa, kun oikeasti naiset alkaa olla kuin sulatusuunia orkesterin nimeltään Apulannan kanssa, niin siinä vaiheessa lähdetään Tonin kanssa kysymään vähän pikkutytöltä ja vähän isommiltakin, että missä oikeasti niin sanotusti hygienia husee.
Mites toi alapäähygienia, niin kuinka, miten sä hoidat sitä? Se on aika heikkoa tää mun alapäähygienia. Ei vaan, se on vitun vetävä. Aina hoidan alapäähygienian hyvin. Pesen joka päivä huolella, saippualla ja sienillä. Voidaan tässä mennä vaikka pesulle. Tossa on vieres joki ja kaikkeen siihen vaikka. Ei me hoideta. Ei hoideta ollenkaan. Elikkä siis haiseeko pillu niin kuin vanha sieni? Kyllä oma, juuri näin. Kuvan päälle pisaisit mieluummin, mun vai Tonin päälle? Ehkä sun päälle. Voi paska. Eli lapulla pyyhkäiset pimpin. Mites näytäis, miten se puhdistetaan lapulla? Voitko näyttää? Semmosen liikesarja, jos simuloimme pimppiä tällä. Vähän täältä joka paikassa silleen, joo ja... Siitä ympäriltä ensin. Joo, joo, näin. Mutta tähän menee jo, tähän kestää kivan kauan. Mut hei, ei meillä ole mikään kiire. Uimahalli! Onko täällä uimahalli? Se on tossa 3 kilsan päässä. Oletko käynyt tänään? Katso, siinä kusee Hanu. Otetaan festivaalikuvaa. Sieltä. Noin se käy näin festivaaleilla. Tää ei ole niin tarkka. Jos joku haluaisi teille kylään illalla, niin miten sinne pääsis? Ai siis kylää? Niin. No tulkaa Anttila, niin me tullaan hakemaan. Niin. Jos saisitte valita, kumman päälle pissaisitte mieluummin, Toni vai mun päälle, kumman päälle pissaisitte mieluummin? Tonin päälle. Hyvä. Siellä on hyvä maku. No se on sillä, että niinku heittää jalan seinään vasten sille aika korkealle. Nouseeko sulla jalka? Kokeillaan tänne nouseeko. Nousee se. Ai. Kyllä se nousee. Mut siis sit niinku suihkuttelee sieltä. Ei oo helppoa elämä kellään, paitsi kuuleman mukaan yhdellä tyypillä. Oli kerran 80-luvulla 5 minuuttia helppoa. Se oli keikka. Miten meni? Keikka meni helvetin hyvin ja oli kivaa ja hauskaa. Kyllä, kerta kaikkiaan mukavaa. Mitäs teillä on muuten mennyt tää provinssi? Näyttää tällä hetkellä olevan tollaista kullaväristä juomaa tossa. Kyllä tää on ihan kännäämiseksi mennyt, että ja ihan täytyy myöntää, että nyt ollaan humalassa. Teillä ylipäätään tää festarimeininki, jos teillä on paljon noita keikkoja, meneekö se aina ihan keikan jälkeen viihteelle vai onko koskaan semmonen vaihe päällä, että nyt lähdetään ajaa suoraan kotiin ja nukkumaan? Kyllä meillä on yleensä aina se, että keikan jälkeen vedetään täydet naamat. Ja sitten herätään kun herätään ja lähdetään kun lähdetään. Elikkä ikävää toimintaa, missä ei ole mitään järkeä. Ja sitten kun mennään kotia, tyyli vaikka huomenna kun lähdetään sunnuntaina kotia, niin sitten ajetaan huoltamon kautta ja ostellaan tuliaisia silleen tyyliin, hypistellään niitä Umar-karkkipusseja tai jotain nahka-ansikkaita huoltamolta ja viedään niitä tuliaisia. Elikkä siis kaikki menee huonosti, mutta sille ei voi minkään. Pojat lähtee reissuun ja sillä sipuli ja se on semmoista. Positiivisuus on perseestä. Siellä oli aika hyvää saantia, joo. Sä ollut DBTLS. Sulla on rytmihäiriö kuulemma. Kyllä olin siellä käymässä, mutta lähdin sieltä liian aikaisin pois. Mut hei, teidät napattiin äärettömän nopealla aikataululla oikeesti. Siis kerropas tästä nyt jutusta, eli Provisero 2001 by Kemo Petro. Eli siis tää meni näin, että kello oli 12, mä olin lukemassa Akuankaa sängyllä ja pojat oli, yksi oli grillaamassa jossain päin seinää oikein, yksi oli saunassa ja yksi oli kännissä ja toinenkin oli kännissä ja sitten soitettiin, että niinku ehkä juna on niinku rock and roll, niinku pälava. Ja sitten yhdeltä ne soitti, että nyt oikeesti mä en huijata teitä tänne nyt. Sitten mulla meinasi tuolla sellainen pikkukankkahousu, ei iso kakka, mutta pikkukankka. Näytä. Ja festarikakka. Meidän sinä hermotti ihan totaalisesti. Me meinasin mennessä ampua meidän keikkamyyjä. Mut sit oikeesti kaikki oli kyllä aika kivaa. Matu! Siikotkaa miten ruma matu, toi näyttää homeelta. Oi helvetti. Mä oon tosi huono festarieläjä. Mä oon käynyt hirveän vähän festarin. Paitsi mä oon oppinut kävelee Porijatsin nurmikolla. Ja minkä biisin tahdissa?
Se meni näin. Muistit, mikä se nimi oli. Trumpetti soi. Se on vähän niin kuin sama kuin mun pikkusiskalla aikoinaan, että kun Steve Millerin alkoi soimaan, niin aina tulee hymy korviin, niin onko sulla se, että sulla soi aina samalla tavalla niin kuin hymy huulille siinä vaiheessa? Toi sun mustasukkainen poikaystäväsi on tuossa vieressä, niin kerropas, että miten pariskunnat viettää aikaansa festareilla? Ei kun näin, ei. Näin. Näin. Näin? Näin. Ai. Kato. Peukku. Etusormi. Keskisormi. Potan, kun meikäläiset perskarvat kärvähti, kun meillä oli Polte tuliakrobatiaryhmä äsken keikalla. Vähän hilpas pikkasen liian läheltä tuota arvotavaraa, niin älä yritä tätä kotona. Siikätin tuosta teidän keikkaa äsken, teillä on pirullisia sanotuksia. Mistä ne tulee? No ne tulee varmaan jostain tuolta takaraivon puolelta. Silleen mä oon potkittu pienenä ja sitten mulla on muutenkin tosi vaikeeta. Se on hyvä kostaa maailmalle kaikki, mitä on tullut pikkuputtena kärsittyä. Aion suukotella tätä henkilöä noita tohsari pusulla. Pelottavaa. Mä näen painajaisia tästä. Voitaisikin tehdä tässä päällikön kanssa sellainen kappale kuin Viinanveto, jonka kappale menee näin. Viinanveto. Viinanveto. Ja ei minkään muu kuin Viinanveto. Oikeastaan meitä ei kumpaakaan yhtään kiinnosta tää haastattelu, mutta me pidetään imagoa yllä täällä Provinssirokin VIP-teltassa, joka on selkään taputtelijoiden mekka. Kyllä, ja oot ihan oikeassa. Sitä paitsi tuolla näkyy muuten tuolla Vallu-lakana, joka on aika hieno. Kato, siellä on Vallu-lakana, siellä lukee, että Vallu Valpio on maailma kovi jätkä. Oh. Mun nakkelan kämppään on yksi tyyppi murtautunut, siis oikeesti. Ja Vallu Valpio murtautui mun kämpään viime Karmanokissa, niin Vallu hukkas avaimet, niin kuin se aina hukkaa kaiken niin kuin hukkaa aina itsensäkin, niin kuin tänäänkin. Niin hän tulee mun kämppään, ei pääse sisään, kun ei löydy niitä avaimia, niin murtautuu pokkanat mun kämppään. Niin, mutta se oli seksiharrastamismielessä, joten siitä annetaan dropsit. Niin, mutta siitä annetaan dropsit, että sä et ollut koskaan ennen käynyt mun kämpässä. Heitti vaan taksille, niin kuin, että tuolla se kämppä on ja ajo sinne ja murtautui mun kämppään. Ja se oli vielä vieras huoneessa harrastamassa tätä seksiä, kun mä tulin sinne. Älkää tulko Karmarokkiin, koska sinne otetaan sisään vaan 1500 ihmistä ja loput ei pääse. Ja kuten huomioidaan, että on Karmarokissa on Apulanta, Tuomarinurmio, Kaukoröyhkä, joku Maikarma ja siis Arto Muna täysi pelle toi satana taustalaule. Mä kuulin liikaisia huuja, että äijä seukkaa miss Suomenkaan. Ei kyllä tää ei pidä ollenkaan paikkaansa. Tää on kuitenkin silleen, että normaalisti näillä festivaaleilla on silleen sex, drugs and rock and roll. Nyt on silleen ollut
kaikkea muuta paitsi sitä rock'n'rollia, mutta hyvä päästys kuitenkin. Mä voisin kuvitella, että Erjamo on vähän sellainen pelimies noiden naisten suhteen, niin... Ei tää kaikille pidä ollenkaan paikkaansa, tää on, mistä oot kuullut tää? No esimerkiksi se, että äijällähän ei oo minkäännäköistä yöpymispaikkaa ollut koko festareilla, mutta ilmeisesti... Mun piti tulla sun luo, mutta kun... Mun piti tulla sun viekkuun, mutta kun jätkä ei ollut itse mestoilla. Niin joutui sitten hoitaa jo itellessä nimi vai? Ja mistä sä tiedät, onks mä ollut mimmiä vai kuntialla? Äijä on kuitenkin esiintynyt tänään, tai anteeksi niin... Mä esiinnyt koko ajan, saatana. Mä oon tämmönen vittu pelle, joka esiintyy. Taide, taide. Vai Karman kauniit kuvat on siis... Se on taidetta vaan pelkästään. Me siis niinku silleen aito taide. Pellejä, oh Marsha Brady, let me know hon, that deal get done. I got rhymes in my possession, then I grab a rod, then I go fishing. I get your river flowing, cause I'm always in the knowing. Bands are you interested in you know watching? Have you had any time to check on any bands? What are you interested in right now? Well, Hulse Red the other day I caught Jay Maskis from Dinosaur Jr., you know. And that was brilliant because he's one of my favorite guitarists ever. Then I caught some of Queens of the Stone Age, which I love live. And I caught some of Outkast in Germany. Which they was cool. Yeah, they were cool in Germany. Yeah. They're really cool. So I've caught a lot of good stuff this year. And I caught some Swedish band I quite like, Helicopters. Helicopters, yeah. Yeah, I caught some of them the other night. I really enjoyed that. So I've caught a lot of live stuff this year. If you go off topic a bit, I read somewhere that you guys offered like 50,000 for, was it Terry Venables, to head Wales or... Truth or rumor? No, rumor. I mean, kind of, no, the one thing we did do... Because Wales isn't doing very well right now in the qualifiers. Yeah, fuck you. It's we're going through a period of transition, that's why. Yeah. Well, you play those great players like Ian Rush now, Ryan Giggs. Yeah. No, we got Mark Hughes as our manager at the moment, and he's kind of like, he's building now. He's building, so we'll get there. But, no, kind of, the one thing we did do when Bobby Gould was manager of Wales was that kind of, we changed the lyrics to Everything Must Go. So Bobby Gould must go. Quite childish. But he had to go, you know, he was terrible. Yeah. We didn't offer £50,000 to anybody. No, I mean, we're not that stupid and, you know, we're not that rich that we can just, like, you know, donate that much money to our favourite causes, you know. The one thing I am scared of is never seeing Wales get to a major competition in my lifetime. Well, we have that in common. Finland seemed to make it, so. Well, when was the last time you went to the European Championships? Never. Because the last World Cup we made, it was in the 50s. Yeah. And Pelé scored his first ever World Cup goal against us. Yeah, actually, I think that's right, yeah. So, yeah, that's my biggest fear. I'd never see them compete in a major competition in my lifetime. Well, we'll see what happens. Yeah. And so it's dedicated to the Finnish football team. And maybe as well as the Welsh football team, so you need a lot of luck. So this is for them. It's called Everything Must Go. Se onkin semmonen kommentti. Provinssirock. Täällä ollaan VIP-alueella, niin. Vittu televisio. Täällä päästään televisio. Kaikki saatana tollot siellä telkkarin toisessa päässä. Vittu jurtit! Mä vihaan kaikki teitä. Niin kuin Jumala vihaa teitä. Ei haluta teitä. Oh.
tämän jälkeen, tämän haastattelun jälkeen VIP-telttaan taputtamaan Jouni Markkasen selkää. Oikeen! Kiitti vitusti saatanon paskana, mutta mä en kaipaa teitä. Ettekä te kaipaa mua? Vittu mä en halua olla te. Ettekä te halua olla minä? Street Vibes. Kesän Jyrkin kokoelma. Rankimmat rockbiisit ja uskottavimmat räpit. Messissä myös kovimmat kotimaiset. Street Vibes. Osta monta.